Joo. Eli hakataanpas. No mikä puu? Hakataan vaikka tämä tästä. Näin. Eli kuten huomaatte, eli Joxelpäkillä, mutta difficult. Joo. On ihan oikea. Onneksi olisi muuten on lehmiä heti ekana, että pystyy ottamaan heti tosta noita pihvejä ja paistaa sitten. Joo, eli tästä ei ehkä tule kauan pitkä, kun kello on jotain 11:30 illalla. Vähän väsynyt ollaan. Kyllä mä ehkä uppoan tän tänään. Tai sit saatte katsoa huomenna. Tai silloin millä katon. No. Sanokaa, jos tää on tylsää, jos te katsotte tätä puun hakkaamista, mutta en mä oo paljon tässä puun hakkaamisessa. No. Tehdään tästä crabbox työpöytä. Ehdottakaa kommenteissa tykkäämistä, jos haluatte lisää ja niin edelleen. Eli tykkäämistä. No, Joxelpäkillä en pelaa koko aikaa. Eli vaihdan jossain kohtaa. No, tätä vois kyllä skipata ehkä. Oi, hiiltähti. Hyvä juttu. No, tehdäänpä tästä vähän tikkuja ja skyblockiakin voi tulla jossain kohtaa. Mutta nyt teemme tämän ensimmäisen Let's Playn tästä näin. Eli tämä on 1.4.7. Joo. Heti hyvä paikka. Ai no niin. Noin. Toi. Nyt oli kyllä aika hyvä paikka. Hyvä paikka heti alussa. Mutta mikä siellä nyt on päivällä? No. No ei nää pilvistä ainakin. Tehdään tästä furnase, eli uuni. Poltetaan tosta. Ja sitten hakkaamaan kiviä lisää. Tin. Eli tää ei oo väliaikainen koti. Tai tää on väliaikainen koti. Et kyllä ehkä seuraavassa jaksossa. Toisessa jaksossa ehkä tulee semmonen kunnon talo oikein. No niin. Mihin rautasuoneen me iskettiin heti alussa hiiltä. Kyllä aika tuuriin. No. Tuo pitää pistää joku ovi. No. Hakataan nää tästä näin kokonaan. Kuinka kauan ollaan kuvattu? Ei kauaa ehkä. On. Tai 4 minuuttia. Tosta. Noin. Oho. No vitsi. Miten nyt? Noin. Ootas. Screen kirkkaa. Pistää tää, että näette jotain. Peliehdotuksia voi ottaa. Ehdottakaa jotain peliä. Steamista ehkä sit ostan pelin. Jos joku
ehdottaa peliä. Nyt muuten pitäis mennä pistää se ovisin jonnekin. No en mä nyt jaksa hankata. Noin. Noitten mä jaksa hankata. Pistää tohon noin. 40. Ei hyvin mene. Onko ne paistanut täällä? Tehdään tästä nyt vähän soitoja tänne sisälle. Tonne 1. Tonne 1. No tonnekin 1. Tässä on 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3 kerran. No, kuin mä tämänkin tein. No. Käydäänpä hakkaamassa. Onneksi ei nyt ole mitään ruokapulaa sentään. Voidaan tehdä nahkafullitkin. Nahkureita. Tuli uusi saavutus, nahkuri. Eli huomaatte bändikämillä kuvaan, koska en kauheasti osaa käyttää frapsia. Jos joku osaa käyttää, niin sanokaa mulle. Niitä voi tulla vähän pidempiä videoita kuin näitä 10 minuutin videoita, mutta on 10 aika paljon. Tämän videon nimeksi tuli ensiaskeleet. Noin. Ja yökin on tulossa. No ei oo. Keskipäivä. Maybe. Nyt äkkiä mennään tekemään. Noniin. Rauta. Nyt noin. Taas 7 tehdään. Housut. Noin. Nyt on hienot housut minun. Hei, väritään ne. Otetaan keltainen. Väritään ne keltainen. Seksi. Noin. Nyt on hienommat. Joo. Mennään vähän sisustaa tätä meidän kotiin. Toi pois. Tähän tulee meidän. Mihin me ollaan nyt? Okei, menty, mutta heti löydetään ironia ja kaikkea. Ja no kamaa. Ironia. Sitten tuo tulee lava. Korkeudessa myös ollaan. Ei kauhea. 11. Tähän tulee meidän makuuhuone. Tai mun. Tehdään tää tästä nyt loppuun vielä. Nyt tuolta noin. Ja tää video vois olla. No, katsotaan näin. Tässä. Ja muuten muistakaa tilata myös toinen käyttäjä nimeltään MR Allu 500 vai oliko? Oli, no MR Allu 500 ainakin. Muistakaa tilata se kanssa, se on yksi minun parhaista kavereistani. Joo, eli tämä taitaa olla tässä. Moro!